päästä seuraamaan uutta videoa. Tässä videosta tuutte näkemään, mitä kannattaa tehdä työpäivän jälkeen. Ikin kannattaa jäädä vaan makoilemaan himaan, se on ajan hukkaa. Elämä on ihan liian lyhyt sellaiseen, joten me lähdetään suoraan kalastaa työpäivän jälkeen. Tässä videossa te näette, miten kannattaa etsiä kalaa, mistä te kannattaa etsiä rannalta käsin. Sillä nopeasti vaan, se on hemmetin hauska lähteä työpäivän jälkeen kalastaa, niin ei olla pääkoppa pehmenee, kun jää himo vaan makoilee ja kattelee jotain TikTok-videoita tai jotain muuta. Kattokaa mieluummin vaikka mun YouTube-videoita. Ei siinä mitään, mä vedän nyt kyytiin, sit lähdetään vesille. Toivottavasti tulee kalaa. Nähdään seuraavassa klipissä sit, kun ollaan tuolla vesillä. Tilaa kanava, meikä on mestari. Ajot tonne. Mä käyn kaupassa eikä. Joo. Mut joo, ollaan katsottu vaan Mapsista näitä paikkoja. Eli tuolla on tommonen näppärä tekoäly, kun kattoo, se yleensä heittää näitä hyviä paikkoja. Tossa on tommonen venesaatama. Mennään sinne koittaa jigaustaa. Ja sit siirrytään siitä yhteen toiseen paikkaan. Jos ei tuolta tuu mitään, niin sit siirrytään. Pitää aina vaihtaa paikkoja. Jos ei jostain syö toista jigiä, paikavaihtoa, kaikkea muuta. Ei mitään. Ja sen jääty himaan mykittää työpäivän jälkeen, let's go. Onko minä enää? Mitkä fiilikset? Tuleeks kala? Ei tuu ei. Luotettiinko te tohon jätkeen? Kyllä sieltä tulee. Ollaan saavuttu pelipaikoille. Tämmönen mesta, tässä on lääniä mitä heitellä. Ahven, lähdetään koittaa tietenkin. Tuolla pitäisi olla vettä jonkin verran. Tuolla on matalaa varmaan ja siellä on mitään. Mut joo. JG 10 nuppia kiinni ja ärsyväriä, naturaaliväriä, kaiken näköistä. Kattokaa nyt tätä maisemaa, hei. Kyllä tää on tilauksia arvoinen. Eli täällä on aika hyvä valikoima noita. Tosta ruvetaan heittelemään. Mä laitan kameran rinnuksia kiinni. Ja mä veikkaan, että 5 minuuttia niin meillä on eka kala kiinni. No, mulla on nyt 7 nuppi, mä en yhtään tiedä paljon tässä vettä, mutta se on hyvä ekalla heitolla. Vähän tunnustella, että missä mennään. Katsotaan. Kauan tippuu mennä pohjaan ja sit vaihtaa nuppia sen mukaan. Ei siinä paljon vettä ole. Voi jo pohjaa, sit vähän nypyttää sitä siellä, niin varmaan kun ahve kattelee tuolla raapii johonkin pohjakiviin. Tää heinän paskaa siinä tulee tehty mukaan. No mitä vittu? Häh? Joo, vois lähteä vittuun tää. Niin jo, paska paikka. Häh? Joo. Vois heittää tässä aamuun asti ja sit lähteä töihin tästä suoraan. Joo, ei tuolla ku heinää pohja täynnä. Mitä? Pahalta näyttää. Joo, sieltä tulee vaan tällaista saakelin mömmöä. Kun tässä vähän tämmöstä isoa papukajan väriä ärsykettä, jos tuolla olisi joku ennätyskala. Ei voikin tietää, mitä toivoa.
Varmaan napsataan siimat poikki heti ekalla heitolla. Joo, sieltä tulee tässä joku puoli kiloa heinää mukaan. Niinku mitä hemmettiä. Lähtee. Jos tulee kala, niin millä se saa ylös tuolta. Sen verran pitkä matka tonne veteen. Joo. Tää vois lähteä kapakkaan vaan tilaa pari viineshottia. Älä. Vittu. Häh? Mukava istua tuolla laivalla vaan. Älä. Niin siellä se menee. Porukka on varmaan vähän enemmän iloisia kuin täällä rannalla. Siellä vaan tulee tuoppia pöytään ja hymy huulilla. Älä. En tiedä, pitäisikö koittaa tuolta heitellä. Tonne päin. Joo, tätä vähän heikolta näyttää tää kalastuksen suhteen, mutta tää on tämmöstä. Tää on tämmöstä. En mä tiedä, ei tässä mielikään lepää, eikä tässä oikein mikään muukaan lepää, mutta nyt ainakin vaihtui jigi ja... No, tonne ei kannata tippua. Mut joo, jos sä katsot tätä videoa ja pidät tätä ihan paskana, niin ymmärrän kyllä täysin. Että nyt mulla on vähän plääni, hei, tuolla on niin matalaa, en mä tee sinne. Koitetaan tonne vaan ihan piruuttaa. Jos siellä olisi niin paljon heinää. Ja täällä kanavalla on 130 tilaa ja jees. Ja sitten alkaa kans se sarja siihen vapaaottelumatsiin. Siinä tulee joka viikko uutta update.
Mut nyt keskitytään vaan kalastukseen. Tää päivä. Ja tuollakin on heinää vaan. Helvetti. Ja siellä on nättejä taloikin tuolla. Jos joku vielä katsoo tätä videoa tässä kohtaa, niin heittäkää ideoita, mitä videoita mun pitäisi kuvaa jatkossa. Niinku jotain haasteita. Tai jotain muuta. Näitä voi kuvailla joku viikko sain yhden videon tai jotain. Alkaa tää kalastussesonkin vähän loppumaan, et se on vähän semmonen homma. Too much shit. Okei, jos te saisitte päättää, mihin te heittäisitte tässä kohtaa. Voisikohan tuolla olla? Tai sitten tuolla. Koitetaan tonne kiven viereen. Siinä on kyllä pirun matalaa. Koitetaan sinne. Oi, mikä täsmäheitto suoraan. No niin, siellä on sitä heinää taas. Kyllä. Broidi istuu siellä. Miettii, että miksi vitussa se lähti tänne munkaan kalastamaan. Jos joku tää video katsoo ja asuu jossain Espoossa, niin voi tulla kalastaa munkaan. Laittaa viestiä, voidaan mennä kalastaa johonkin päin tänne. Pitkä heitto. No tuolla on enemmän vettä. Siellä voisi olla joku iso kala. Jättäkää kommentteihin, että kuinka isoja kaloja olette saanut tänä kesänä. Olisi kiva tietää, että millaisia kaloja porukka on saanut. Kun teitkin 130 tilaa, niin pieni numero, mut sit kun miettii, jos tossa olisi 130 tyyppiä rivis, niin olisi se älytä, en mä uskaltais puhua edes mitään. Mut joo, mä aletaan vaihtaa paikkaa tästä pikkuhiljaa. Tää alkaa ole vähän tämmöstä toiminta tänään. Joo. No voihan kyynellä. Sitten vaan tosta kamat kasaa ja miettimään, että mitä sitä tuli taas tehtyä. Ei se mitään, hei. Siinä oli pienet höpinät. Ja me lähdetään liikkuu etsiä uutta paikkaa tai sit suoraan vaan himaan nukkumaan. En tiedä, pitää katsoa. Jep, joo, 10 minuuttia seuraavaa paikkaa. Joo, mennään tollaseen. No ette te nyt tän puhelimen läpi tiedä kuitenkaan missä me mennään, mutta mennäänpähän kuitenkin. Tästä vaan käppäillä. Suomen ihan luontoa katsella. Tuohon sopis kyllä oikeesti aika hyvin datakeskus. Kun miettii, jos tohon ottais 50 hehtaarin datakeskusmaata, niin ois ihan jees.
veden lähdekin lähellä. Niin, voi pumppaa suoraan sieltä. Ahvenetkin menee putkiin pitkin, vittu jäähdyttelee prosessoreja. Siinä ois. Jep, nyt tultiin vanhoille luottospoteille. Vanhat luottospotit, tää Karhusalmi. Täällä ollaan. Siellä on noin toimistomiehen hommat. Mehän ei niitä mennä tekemään, vaan lähdetään tonne noin. Siellä on näköjään joku angleri jo veneen kanssa. Otetaan tosta kamat messiin ja lähdetään sinne. Hei! Come on man, let's go! Voitte veikkaa, että kuinka monta igi jää pohjaa ekan puolen tunnin sisään. Se ketä arvaa oikein, niin saa vittu vaikka et saa yhtään mitään oikeastaan. Ei mulla oo mitään antaa, mä vaan köyhän raksamies. Täällä sitä ollaan. Ja mihin me lähdetään nakkele? Tohon vaan. Häh? Joo. Ei niin. No, ruvetaan työstä. Täällä on vähän muutkin väkeä. Koitetaan sonne. Täydellinen pisto tonne. Ai. Lähti sentään irti. Ei loppunut video vielä siihen. Vitsi. Siihen taas jää. Yeah, buddy! Mä tiedän, jos joku arvasi, että se on yksi jigi, niin se meni ainakin rikki jo. No, pidetään mieli positiivisena. Joo, ketä ei varmaan kiinnosta, kun mä solmis solmu. Jättäkin. Oisko se taas yksi heitto? Miinus yksi. Ois kyllä mukava olla tuolla veneellä vaan boosterilla. Katsomassa vähän live-kaikua. Noniin, Aber. Katohan perhana. Ei mikään ihan turha reissu. Ei mikään ihan turha reissu. No. Mitä tässä just kävi? Ahven tippu tuohon, sul karkas siimat. Häh? Niin. Mut joo, tosiaan tommonen piahale. En mä tiedä näkyykö sitä edes kameralla. Tuskinpa näkyy.
Koitetaan. Oho. Tonne välikköön, jos siellä olisi joku kaveri, ketä ottaisi higistä kiinni. You never know. No niin. Veikkaan, että ne on tuolla ne kalat. Tässä on kaikkea paskaa tässä maasta, niin noit ikinä jää kiinni johonkin puuoksaan tai mitä liian onkaan. On sieltä speedo. Joo, mut hei, jos katsotte vielä tätä videoa, niin ehdottakaa jotain hyviä rantakalapaikkoja. Koska niitä tarvii oikeesti, nää samat paikat, nää alkaa olla vähän dead. Nyt oli hyvä heitto suoraan tonne. Nyt tehdään taktinen. Me lähdetään kato tosta välistä suoraan keskelle väylää. Helppo. Menihän se. Ei hittolainen. Eikä. Naps. Joo, hei, video loppu siihen. Tämmönen perus duunipäivän jälkeinen kalastus. Kato, pitää päästä aikaisin nukkaan huomenna takas duuniin. Mut hei, kannattaa tulla kalastaa. Tää on hauskaa, vaikka ketät mitä ikin melkein tuukkaa. Yksi ahven tuli. Jos tykkäsit videosta, tilaa kanava tykkää, että ei ihan mitä vaan. Tai tuu vaikka meidän kanssa kalastaa, tää on niin hemmetin hauskaa puuhaa. Ei siinä mitään, seuraava video. Peace man.